Otetaan yksi oma biisi tähän vielä. Sitten lähdetään englannin kielelle. Mennään 80-luvulla, mutta tämän kappaleen haluan omistaa teille kaikille, jotka täällä Henrispubissa tänään olette. Kun mä katson teitä, niin tää sopii teille oikein hyvin. Kappaleen nimihän on Mikä pahan tappaisi? Sanot meille vai teille, mä innostun ja tartun sun silmään.